mä täällä ammattiopissa Lappialla Temin yksikössä opiskelemassa tarjoilijoiksi. Meistä tulee valmistumisen jälkeen tarjoilijoita. Opintoihin kuuluu paljon erilaisia asioita, kuten normaalin tarjoilun lisäksi erilaisten juhlien järjestämistä ja monia teemoja järjestetään ja opiskellaan kattamaan erilaisiin juhlia varten. Meillä on ollut Kemin Energia 100-vuotissynttärikin järjestettävänä ja isänpäivälounasta ja pikkujouluja ja monenlaista teemaa. Se on niin kuin tärkeää oppia kattamaan ja somistamaan erilaisia juhlapäiviä varten. Olen yläasteella päättänyt hakea tarjoilijaksi, koska haluan tehdä työtä lähellä ihmisiä. Ja tämä on todella sosiaalinen ammatti. Tässä tosi paljon ollaan työkavereiden kanssa yhdessä ja luokkavereiden kanssa täällä. Tehdään yhdessä töitä ja sitten ollaan asiakkaiden kanssa ollaan kiitoskään tekemisissä. Että koko päivä on semmoista ihmisten kanssa toimintaa ja sosiaalista työtä. Sitten tämä on erittäin hyvä myös siinä mielessä, jos aikoo hakea jonnekin muualle vielä opiskelemaan, niin aina löytyy tarjoajille hommaa ilta- ja viikonlopputyötä, että pystyy tekemään opintojen ohella töitä. Myös tässä ammattikoulun aikana on helppo liittää töitä tähän opintoihin. Itse olen ollut 1,5 vuotta töissä ja on sujunut hyvin, että siihen sitten saa niistä töistä hyväksilukuja ja muita, jotka auttaa opinnoissa eteenpäin vielä. Olen itse kiinnostunut parmikkoalasta ja varmaan käyn myöhemmin jonkun parmikkokoulutuksen lisäksi. Ja haluaisin tehdä sitten niitä paarihommia enemmänkin. Tältä alalta löytyy monenlaisia suuntautumisvaihtoehtoja ihan alakarttiravintoloista näihin paareihin ja muihin. Että on tosi monipuoliset vaihtoehdot tässä sitten, mitä haluaa sitten tehdä oikeasti sitten valmistumisen jälkeen. Ja löytyy monenlaista erilaista työtä ympäri Suomea. Joka kaupungista aina löytyy tarjoajille töitä. Tästä alasta on varmasti hyötyä, vaikka ei koskaan loppuelämässä tehdä ravintolalla hommia tai muuta. Siinä oppii sen asiakaspalvelun taidon ja sitä tarvitsee todella monissa ammateissa, vaikka ei niin kuin alkuun ajateisikaan, niin melkein joka ammatissa tarvitsee asiakaspalvelua ja sitä ihmisten kanssa työskentelyä. Tällä alalla oppii se todella hyvin. Sitten myös tämä on sellainen ala, jota pystyy, jos vaikka lähtee opiskelemaan yliopistoihin tai korkeakouluihin tai ihan minne vaan, niin pystyy tekemään tämän alan hommia. Sitten lisää tienestiksi siinä sitten opiskelujen aikana. Että on siinä mielessä todella kätevä ala myös. Että parasta tähän mennessä opiskelussa on ollut juhlatilaisuudet ja juomakurssit ja presidentille on päässyt tarjoilemaan. Että on ihan mielenkiintoista ollut. Tähän sisältyy aika monenlaista hommaa. Että, ja sitten se on myös mukana ravintola-alalla, että on mahdollista päästä ulkomaille työssä oppimaan. Itse olin viime keväänä Espanjassa 8 viikkoa työssä oppimassa. Ennen projekti, joka rahoitti meidän matkat ja majoituksen, ruokailut ja muut. Ja siellä sitten pääs näkemään aivan toisenlaista kulttuuria ja nauttimaan sitä siitä Espanjan lämmöstä ja muusta.